Morjesta. Mulla tuli tässä semmonen kirkastuu aurinko. Semmonen pieni sauma, että olisi aikaa tehdä semmonen homma, mitä mä oon miettinyt pitkän aikaa, että pitäisi tehdä. Ja se on sitten jäänyt tekemättä, niin nyt olisi semmonen sauma, kun tuli töistä pikkusen vapaata, niin ja tämmöiset lämpimät ilmat, niin tämä olisi tälle kyseiselle hommalle niin just oikea ajankohta siinä mielessä tehdä. Eli kyse on tästä tämän Seat Cordoban pienien ruostevaurioiden korjaamisesta. Siinä on semmoisia, että maali lähtenyt pellin päältä ja sitten se ei ole vielä mennyt niin pahasti, että tarvitsisi sitsikonetta sille näyttää. Lähinnä näissä ulkopelleissä tuolla eturoiskeläppien takana ja sitten kynnyskotelossa toisella puolella. Ainakin toisella puolella. Niin mä alan niitä nyt laittaa, niin mä ostin siihen epoksia ja sitten tätä auton omaa väriä ja sitten vielä lakkaa. Ja täytyy sitten käyttää siihen sopivia työvälineitä, niin katsotaan mitä siitä saadaan aikaiseksi. Eli täällä on eturoiskeläpän molemmin puolin täällä takana. Niin on tämmönen, eli mä joudun käyttämään ottaa nämä roiskeläpät ja sitten vähän löysää tuolta sisälokaria pois, että mä saan sieltä kaikki siellä, mä tiedän, että siellä on multaa ja niin kuin näihin aina kertyy. Ja sitten tästä takaoven, tästä on tämmönen maalilohennu. Se vielä pitäisi olla ihan kovaa peltiä. Muuten nämä kaaret ja nämä on täysin ehyet. Tällähän ei ihan hirveitä ole tällä autolla ajettu, että täällä on se 150 000 nytte. Tässä on nämä, mitä minä ostin. Tässä on tätä pintamaalia. SP Automaalit Oylta haettu. Sitten on lakka. Sama paikka. Ja sitten on epoksi. Noilla mä meinasin nuo sitten pinnottaa. Ja sitten tässähän on tää puskuri on tän näköinen. Mä en tiedä pystykö mä tolle tehdä mitään. Lakat lähtee tästä muovipuskurista irti. Se nyt ei sinänsä minua haittaa. Tää on tää toinen puoli. Ihan samalla lailla. Maalit lähtee ja tässä näkyy sinkki tuossa. Tässä ei oikein, no tosta alkaa ruostetta, mutta toi on ihan sinkin värinenkin vielä. Täällä ei ole tuolla mitään, mutta sitten taas tässä kulmassa maalilohen. Muuta mä en nyt tästä tiedä. Että noi kohdat mä nyt käyn läpi ja sitten pistän siihen vähän se pintaväriä. Pohja- ja pintaväriä ja ehkä lakkaakin. Tääkin on muovia tämä, niin siitä on heti lakkalohennut tosta. Mulla on tämmönen tiskipöydän kannen palanen, jäikö minä laitoin tuonne tiskipöydän kannen uuden, niin siitä tää hukkapala, niin mä käytän sitä nyt tässä hyväksi. Teen tän tosiaan tässä pihalla, kun on näin nätti päivä, niin niin ei tuu noin siontapölyt tuonne sisälle eikä mitkään. Renkaan mä nyt joudun ottaa pois, että mä saan täältä pääsen näitä ruuveja ottaa. Niin. Näin. Hyvä. Kyllä se vaan upposi tuohon, mikä tuo levy nyt onkaan, tuonne tiskipöydän levy, niin rengas. täällä ei
On täälläkin multaa. Mä kohta näen. Täältä tulee varmaan kilo täältä vähän ylempää. Ei tosta alhaalta. Tässä, niin tää on ihan rapaa täällä. Tää on tää koko tausta ihan täynnä. Täältä. Tämmöstä, tää ei nyt oo satuoleen märkää, mutta kosteita se kumminkin on. Multaa siellä takana. Kyllähän nää hyvä on putsata aina silloin tällöin. Tämähän nyt lähtisi tästä. Tässä on tää roiskeläpän tausta. Se ei ole vielä ruostunut, mutta se lähtisi tuolta takapuolelta niin ruostumaan. Jos ei ole jo lähtenyt, niin pitää kokeilla ja katsoa. Kyllä täällä niin oli ihan tämä kouru täynnä. Tämä nyt sattuu olemaan tällä kertaa aika kuivaa. Täällä on sitten jo kostea. Täytyy hakea joku ruuvimeisseli tai joku, jolla nämä putsaa nämä. Nämä taustat kyllä pitää putsata, että jos ne jättää tonne, niin täällä on kyllä ihan vielä täydet pellit, että täällä ei ole mitään semmoista onneksi, että olisi päässyt ruostumaan jo. Mä pelkäsin kyllä pahempaa, kun mä oon tätä jo monta vuotta katsellut, että toi pitäisi puhistaa nuo roiskeläpän taustat. Ja onneksi nyt sitten funtsin tuossa, että mitä mä alan tekemään ja huomasin, että mulla on tuokin vielä tekemättä. Täällä on kyllä vaikka kuinka tätä. Että kyllä kannattaa, vaikka tämäkin oli aika hyvin suojattu, niin sitä ajan saatossa menee nämä taustat kyllä täyteen tätä kuraa. Ja sitten kun se kertyy sinne, niin se pehmittää pellit. Mä oon katsonut noita kooloja, joka on käytännössä sama auto kuin tämä. Niin niissä on monessa on niin ihan tämä justiin, se on ihan mätä täältä lähtenyt. Ja ei se kauan olisi tämäkään kestänyt, jos tätä ei olisi alkanut putsaa. Mutta nyt tässä vielä selvitään helpolla. Mä käyn vielä paineilimään ja putsaan nää paineilimalla. Mä en viitti näitä alkaa millään teräsharjalla, kun täällä on tosi hyvää. Niin jos mä teräsharjalla, niin sit sinne tulee vaan naarmut, mistä se lähtee ruostumaan. Niin mä otan vaan tosiaan tuossa olisi vielä tommonen, mutta en tiedä otanko sitä irti enää. Tuolla on vaikka kuinka kyllä. Siinä on vielä toinen muovi täällä tämän lokasuojan takana sitten. Noin, no mä käyn painelimaan ja vetän sen painelimalla nämä. Täällä on vielä onneksi ihan maali täällä tämän mudan alla. Paitsi että sekin on kyllä irti nämä tuosta reunasta, mutta samallapa se tulee korjata. Joo. Käydäänpä hakea paineiliin. Nyt ajan myöten ruostuu. Tää on vielä täysin ehyt, että ei onneksi vielä tarvi mitään niinku hitsaushommia alkaa tekemään. Että täällä on ihan on maali on tästä reunasta päässyt vähän irtoamaan ja aivan täyttä peltiä onneksi vielä tämä täällä. Ja nyt mä hioon ja putsaan nämä pintaruosteet näistä pois ja sitten mä kun sehän oli ruiskutettavaa se epoksikin. Veän siihen vähän epoksia, mä en tiedä kannattaako tätä nyt alkaa tän enempää. Täytyy leikata tosta
tuo pois. Ja tossa nyt on kamaa, mitä siltä tuli. Musta tuntuu, että mä otan remelillä tuon mihin tällä ei yllä. Tää on jo mielestäni kohtuu hyvin puhistettu, että niin mä pikkusen sitä vielä hivasen, mutta en enää paljon ja sitten vedän se epoksi siihen. Putsaan tän tuolla tinnerillä tän kuluman tästä. Sitten jos tämä tästä. Helposti karkaa näin tuo kone, mutta eiköhän se mene tuokin piiloon. Täältä tämä kulmanen näyttäisi kyllä siihenkin. Tämä oli täältä tosiaan, niin täällä on ihan maalit kiinni. Tosta pikkusen tuo kulmaa. Nyt ei muuta kuin putsaa ja sitten pohjaväriä. Epoksia siihen. No niin. Sitten vähän epoksia. Sillä lailla. Saatiin siihenkin valua. Kyllä se onnistuu. Valumat onnistuu. Otetaan tohon sitten. Tässä on kyllä semmonen myrsky nyt, että ei ole helppo, vaikka ammattilainen. Täytyy toiselle puolen vetästä. Jos tämä muutamaan kertaan vetää tämän epoksin tähän, niin voisiko se sitten siinä? Ainakin mä tän hyvin ne. Oho. Sanoisinko, että aika läheltä vei. Hyvin niin hioi. Noin. Epoksit pintaan ja kyllä se siitä sitten kyllä aika kirkas tuo aurinko. No, se olisi siinä. Täytyy vähän kantaa kuivaita toisen kerran.
Suutin puhtaaksi ja sitten vielä toinen kerta. Eiköhän siinä ole. Noin, vedetään pientä kerrosta. Pientä kerrosta, ettei panna liikaa kerralla. No niin, sehän näyttää ihan riittävän hyvältä minulle. Katsotaan nyt sitten, kun otetaan nuo suojapaperit pois, että miltä se sitten näyttää. Tätä mä varmaan vedän sitten useamman kiekon. Tässä ei ollutkaan paljon tässä tätä ruostekohtaa. Eikä tässä. Nyt suutin puhtaaksi ja nyt kohta uusi kiekko. Sitten vielä lakkaa. Tämä on nyt 4. kerros. Noin. Sittenpä se alkaa olla valmis. Hieno tulo. Nyt on sitten korjaukset tehty ja hyvät näistä tuli. Näissä on 4 kertaa lakkaa tässä. Täällä on pikkusen vielä teipin liimaa tuossa ja tuolla ja siellä täällä, mutta mä viittin nyt sitä alkaa siitä repimään, kun tuo lakkapinta kuitenkin vielä ihan sen verran täälläkin on teippiä tuossa teipin liimaa. Mutta ei viitti, täytyy huomenna ottaa ne, samoin kuin tossa. Mutta siis tästähän tuli tosi hyvä. Ei sitä edes juurikaan huomaa, että ne on korjattu. Täällä on enempikin teippiä tuossa, mutta en ala siitä repimään ja tuo pitää panna tuohon kiinni. Mä väänsin se auki panin tuonne väliin, niin se vissiin sen verran nyt suuttu mulle, että se ei meinaa pysyä. Siellä ei ole mitään kiinnikettä tuossa takana. Mun pitää siihen keksiä juttu. Mutta nyt ne on korjattu ja ravat sieltä putsattu, että niin onhan se siinä mielessä mukava. Ai niin, tässähän olikin. Meinasin veivata ikkunaa kiinni, mutta kun tässä oli sähköikkunat, niin eihän niitä veivatakaan. Semmonen. Se oli tämän päivän projekti, hyvä työ, sai itselle hyvän mielen. Palaillaan taas sen niin kohta se on tuo minun asuntovaunu aikakin. Oli jo melkein tänään, että mä olisin se vetänyt tähän pihalle, mutta jätin vielä, kun tämä tuli ensin vastaan.
Tilatkaahan kanava ja kiitos katsojille ja kiitos kun katsotte Vilmiä. Ja sillä lailla. Ei muuta kuin palaillaan. Morjes.